Että niin vaan minä haluan puolustaa sinua. Sinäkö liityt niihin jotain? Niin ei, kun minä haluan puolustaa sinua. Vaan minä sanon, että minä haluan puolustaa sinua. No mitenkö sinä liityt niihin? Minä sanon, että minä haluan puolustaa sinua. Vitu. Sä oot koko ajan vittu minun iholla, minkä tahansa. Hei, pottu. Minä sanon... Hei! Vittukaa! Hei!